Painu vittuun, saatana. Ei jaksa kattoo sun naamaas. Sä oot kyllä yks kyrvän syy. Kasvanut ihan samanlainen kuspia mitä isäs on. Painu vittuun, saatana. Painu Jos sä vittuun, rupet saatana. riehumaan, niin sinä saas kyllä lähteä ihan eikä tarvit takaisin tulla. Haista vittu. Mene säkin kotiin. Äijä. Haista passi. Äijä. Joo, kyllä minulta löytyy suht tuoretta tästä termansista vielä. Vitu No niin, tuosta vaan olkeepa hyvä. Mä menin sinne, avasin paikan Haista passi. Äijä. ovesta ja odottelin siinä. Aika aikaa. No niin, Haista sillä vittu. sitten janot sammuisi. Olkeepa hyvät. Sä tiedät kun kamala menee. Hyvä juoma. Jumalauta. Oi saatana! Vittu joka ilta pitää näiden juoppojen kuusta siellä kopana lattialla. On tämä perkele kylä, saatana. Juoma.
kuveita sinä meinaa maksattua? No ei jaksa katsoa sun Ruveta naamaa. isottelemaan. Niin, mä tein, joo, mä tein rastauksia ja lastin kaiken. Mä en niin paljon voinut ikin pystyä. Mä kaiken tein. Sähtä. Mä väsyin. Raskas. Väsyit jo. Väsyit jo. Pian väsyit. Mä nukkusin vaan. Mä just lähdin töistä. Ainutlaatuinen kumppanilehden tarjous. Tämä uskomaton tarjous on voimassa ainoastaan tämän viikon ja ainoastaan sinulle henkilökohtaisesti. Ensimmäiset 3 kuukautta saat lehden täysin ilmaiseksi. Sen jälkeen seuraavat 2 kuukautta saat uskomattomaan hintaan 9 markkaa 95 penniä plus toimituskulut. Sen jälkeen tarjous jatkuu yhä seuraavat 2 kuukautta hämmästyttävään 19 markan 95 pennin plus toimituskulut hintaan, jonka jälkeen tilaus jatkuu toistaiseksi meidän aina edullisen 29 markan 95 pennin plus toimituskulut jäsenhintaan. Mutta ei tässä vielä kaikki. Jos liityt juuri nyt, saat tilaajalahjaksi täysin ilmaiseksi 3-osaisen villa-alusvaatesetin kesän muotiväreissä ruskeana, keltaisena tai vaalean sinisenä. Tämän lisäksi saatte käytännöllisen rullamitan, viileän jääkaappimagneetin, pirteän punaisen kumppanilehden mainosmukin sekä ällistyttävän hyödylliset pinsetit suurennuslasilla ja valolla pelkän toimitusmaksun maksamalla. Pistetäänkö tilaus tulemaan? Mitä sanot? Tartutteko tähän ainutlaatuisen hämmästyttävään tarjoukseen? Kyllä. Tilaa itsellesi ja ilahduta kaveria lahjatilauksella. Miten tehdään? Niinpä. Tilaatteko? Nähdään. Anteeksi, en kuullut mitä sanoitte. Nähdään. Oletteko te vielä siellä? Haloo? Joo. Haloo? Mm. No vittu, en olisi sinulle myynyt, vaikka kerjäisi